Monsieur Morel, votre garde du corps est là. Good evening, sir. Bonsoir. Nobody move! Stand down! Everybody stay on the ground! Juuri tulleen tiedon mukaan presidentinlinnan itsenäisyyspäivän juhlissa on mahdollisesti ammuttu. Siinä rakennuksessa on koko tämän maan johto. Tämä ei ole harjoitus. This is Lieutenant Markus Tanner here. I'm the negotiator. Is our president still with you? Suostu vaan kaikkeen, presidentti pitää saada vapaaksi. So what are your demands? The liberation of my father, Borislav Jankovic. I need to know everybody's alive and well. You just have to trust me. Come on! Charlie Delta. We made a deal. You broke it.